siis kun... Se oli painanut. Ui vittu. Melkaa kohta tulevia. Menikö se tikutti? Joo meni joo, ihan varmaan. Ei toi pitäis sytyt sammuttaa. Ei nyt. Ui nyt tuli tikut! Älkää pistäkö enempää, oikeesti enempää. Pisti jo. Tän jälkeen ei enempää. Me ei saatu tätä koko juttu videoon, melkein koko. Jopi, miksi sä filmasit ollut? No kun mä luulin, että Ville ei ollut painunut siitä videosta, niin mä pistin pois, kun mä näin. Varo. Nyt sytty. Joo. Syttyykö toi itse? Syttyykö se? Nyt se sytty. Mä oon just tässä savun tiellä. Mitä siinä on? Ui saakeli! Ota toi yksi paketti nopea pois siitä. Mä en tiedä sit mitä siellä on, mä otin jonkun vaan. No niin, se syttyy. Onko? Eikö se ole joku toinen tosta? Venä nyt sytty! Eikö ne on vielä noita samoja? Tos vielä iso. Venä. Älä. Noin. Ei se sammu. Joo, älkää nyt enempää laittako oikeasti. Käytetään niitä pikkusia, älkää nyt... Ne on huono. Niin, mutta älkää pistäkö tuollaista isoa nuotia. Noin nyt se sammuu. Voi vittu. Eikö tuolla vielä liekki? Toi saa syttyä vielä. Noniin, mä sanoin. Noniin. Jes, yksi sytty. Kyllä se sit. Mutta siitä. Toivottavasti nyt poliisi on. Säälittäviä. Vielä. Vähän aikaa. Ei kauaa. Joo. Ui saakeli! Mikä toi oli? Ei, nyt loppu. Joo, nyt älkää enempää. Oliks tossa muovi? Ui saakeli! Ei enää! Ei syttynyt. Älkää nyt enää oikeesti, Lari. Varo noit räjähtäviä. Chillataan nyt hetki. Ui saakeli, tuli muuhun suoraan. No niin, Lauri, älä nyt. Mä nyt chillataan nyt tän kanssa. Mä voin pistää yhden tässä.